Teemu Lämsä, Junnujen World Cup viime viikolla, TPS:n lopullinen sijoitus 6. Millainen turnaus oli? No, hieno turnaus se oli. Heillä oli tosi paljon kovia joukkueita. Pari pelattiin huonosti, niin lopputulos oli 6. Kaksi peliä pelattiin sitten hyvin ja oli kyllä mahdollisuudet voittaa koko turnauskin, mutta nyt kävi näin. Tosiaan kahdesta ensimmäisestä pelistä voitot ja sitten ratkaisevassa ottelussa venäläistä Tsaikaa vastaan 5-0 tappio, mutta kuitenkin koko turnauksen voittanut Djurgården kaatui. Ilmeisesti maailman huippu ei kuitenkaan ole kauhean kaukana. Ei ollut, että kyllä me pärjättiin tosi hyvin siellä. Mun mielestä ehkä oltiin paraskin joukkoja, mutta siihen tuli se yksi se Venäjä peli, se Tsaikaa vastaan, niin siinä oli äijä pois ja sitten ei oikein lähtenyt peli käymään siinä pelissä. Ja tuomaritkin puuttu sitten peliin, että ne oli vähän meitä vastaan. Niin et sen takia jäi sitten se jatkopaikka saamat. Ja sitten viimeinen peli oli näkyäjistä, että ei ollut oikein motivaatio kohdallaan, kun tiedettiin, että oltaisiin voitu päästä niihin välierinkin. Siellä turnaus herätti isoa kiinnostusta ilmeisesti paikallisessa kiekkoyleisössä. Tuhansia, taisiko olla 7000 katsojaa siinä Tsaikaa vastaan ottelussa? Joo, ne herätti kyllä tosi paljon kiinnostusta siellä. Et oli kyllä hieno pelata, että oli katsomot täynnä. Ja vaikka oli peli ruotsalaisia tai valkovenäläisiä vastaan, niin silti oli ihan mukavasti yleisö kannustamassa ja katsomassa. Et ne eli kyllä tosi hyvin mukana. Miten iso juttu joukkueelle tällainen pitkä 10 päivän ulkomaan matka on näin kauden alla? Varmasti hitsautuu joukkueen yhteen. Joo, kyllä toi oli aika hyvä tuolle joukkueelle. Että kyllä siinä 10 päivää oltiin yhdessä, niin kyllä siihen hitsautuu väkisinkin yhteen. Ja hyvä joukkuehenki sielläkin näytti olevan.